Terve! Olen alkanut tässä kokoilemaan tuota autoa ja sain jarrutehostimen paikalleen ja maskin sain koottua yhteen kokoon. Ja nyt ajattelin alkaa kuvailemaan. Me tosiaan sain tuossa kaikki maalattua, niin huomasinpa sitten, että kylkilistat esimerkiksi, jotka on sellaiset halapikset, niin ne on vähän lyhkäiset. Se on semmoinen sentti suunnilleen sitä eroa noihin alkuperäisiin. Ja onneksi mulla noita alkuperäisiä on semmoisia hyviä, niin minä voin niistä tehdä uudet sitten jossain vaiheessa. Tälle maalauskerralle minä en niitä ala varmaan tekemään enää, että minä nyt koitan saada tuon auton ajoon ja pois tästä tallista ja saisin alkaa laittaa tuota ässää nyt sitten seuraavaksi. Ja se joku varmaan Instagramin puolella näki, että me kokeilin semmoista halpaa etulippaa, GTI-etulippaakin tuohon minun puskuriin, mutta sehän ei sopinut. Sekin oli ihan paska. No se nyt onneksi ei maksanut koko lippako 10 euroa, mitä mä olin kattonut. Mä olisin joskus 2-3 vuotta sitten jo tilannut tuohon, en ole koskaan saanut laitettua paikalle. Ja no, se nyt oli semmonen, täytyy tilata uudet. Tai koittaa mettästä jostakin joku alkuperäiset hyväkuntoiset. No kylkilistat alkuperäiset oli sen verran hintavia, että minä en tiedä. Täytyy nyt katsoa, että mitä niiden kanssa tekee. Toisaalta ne on puolet vain kalliimmat kuin mitä maksaa tarvikelista. Että siinä mielessä ehkä alkuperäiset, jos me joudun jotakin muutakin alkuperäistä tilailemaan, niin me tilaan sitten alkuperäisiä. Pitää nyt katsoa vielä, että minkälaiset nuo nykyiset, mitä mulla tuossa oli. Mutta nyt olisi tarkoitus tosiaan alkaa pikkuhiljaa kassailemaan tätä autoa ja en tiedä, että tuleeko nyt tässä jaksossa vielä ihan täysin kuntoon, koska tässä on aika paljon tekemistä, että tässä menee ihan hulluna aikaa, kun tätä kokkoilee, niin enkä tiedä, että jaksanko kaikkia ihan kuvatakaan, mutta laitetaan jotakin pieniä pätkiä. Mitään timelapseja minä en kuitenkaan ala tästä tekemään. Mutta ei siinä, lähdetäänpä katselemaan, meillä on laittelemaan noita osia pikkuhiljaa paikalleen. Vituu paskat. Tuota mietiä alkaisin tulla, se tosta pitäisikö se vettää tuolta, niin luulen, että me joudun kääntää sitä tuon. Antaa nyt tulla siitä. Hajotuksen kauhistus täällä. Me on nyt pipertänyt noita johtoja, eli laittanut
polyeesterisukkaa nyt noihin kaikkiin noihin johtoihin, ja niistä nyt tuli huomattavasti siistimmät, mitä ne on ollut. Esimerkiksi tuollakin. Eihän ne nyt mihinkään näy, mutta on se nyt mukavampi, kun niissä on tuommoinen sukka päällä, niin en tiedä sitten miltä se näyttää, kun se menee paskaseksi, mutta se näkee sitten. Ja tosiaan paljon tässä vielä on tekemistä, jarruputket pitäisi tuosta vetasta ja sitten pitäisi tuo ohjaustehostimen säiliö laittaa tähän, että me saan nuo letkut jotenkinkaan menemään tuonne hammastangolle asti. Tämä varmaan pitää tämä akkuteline nyt laittaa, kun se tulee tuo pönttö tulee tuohon akkutelineeseen kiinni, niin me saan sen kuitenkin mallattua siihen. Me luultavasti käytän kuitenkin tuon akkutelinenkin vielä pois tuosta. Kaikki tämmöiset letkut pitää vaihtaa. Mulla ei näköjään ollut tuota letkua tuossa, niin pitää nuokin vaihtaa, niin saapi niistäkin vähän siistimmät. Mutta semmoista, katsotaan kuinka paljon mä taas jaksan tässä kuvailla. Jotakin mä kuvasin, mutta en hirveästi. Joo, on perseestä tämmöset hommat. Kyllä se on se paikalla, se on ihan varmasti väärällä kohdassa. On ihan kalli. Ei sinne vaan käsiin saa. Ei oo satana mikään auenkaan vittu. Oho. Tuo pitää 16 ne satana. Mutta tossa tuo on nyt kuitenkin 17. Se on 6. Oh. Joo, 17. Se. Hän halusi olla 17. Hän. Kyllä laakeamia siellä. Tosi pärkkä. Oh! Ei tää lähtee. Oli siinä. Sitten puskurille paikalle, niin se on siinä. En laita nyt, enkä jaksa. Sain nyt tuon takapuskurin laitettua paikalleen. Se on nyt ihan kokonaan paikallaan siellä. Ja sitten kokukin on nyt paikallaan. Ainoa ongelma tässä nyt on, tai ongelma ole, mutta minusta tuo on aika kamalan näköinen, kun tämä pistoke nyt tojottaa tänne näin. Niin minun täytyy nyt sitä siirtää sitten sillä, että minä laitan sen tonne alle johonkin, että se on vähän pois tuosta näköpiiristä tuo pistoke, niin se on ehkä siistimän näköinen. Koukun minä tarvitsen kuitenkin pitää tässä autossa, että me joudun jonkun verran vetämään varmasti kärryä tällä. Ja se, että täytyy nyt seuraavan kerran, kun kävi katsastuksessa, niin kysyä tuo tyyppikilpi, joka on tuossa, että pitääkö se edelleen olla näissä koukuissa. Se mietin, että Suomessa ei välttämättä enää, kun sitä ei enää katsastetakaan tuota koukkua, niin sitä ei välttämättä tarvitse olla, mutta täällä Ruotsissa se voi olla, että se on erilainen. Ja seuraavaksi, siinä on etujarrusatulat tuolla. Me laitan ne nyt paikalleen ja sen jälkeen me laittaa koneetta paikalleen. Mulla on nyt moottorinostin tuossa, niin on saanut tuon konetilan nyt siihen kuntoon, että se periaatteessa pitäisi olla, että sitä ei enää hirveästi ole semmoista kosattavaa, että minä voin nostaa tuon moottorin paikalleen tähän nyt.
ettei ole tullut mitään kauheita tuloja tänne. Kyllä niin paskani kuin mä voin olla tää moottori. Hyi saatana. Tässä on taas. Noin. Pitäis ottaa tuo tyytti nyt pois tuosta ensiksi ennen kuin se... Täällä on näitä peltejä, saatana. Ollaan päiväisiä peltejä. Höpö peltejä. No niin, rahtiaksi. No kyllä se tosta vähän. Noin. Hienosti. Hienostihan se onnistuu. Sitten vaan tämä satanan pakki tähän näin, niin sitten luulen, että meillä on aika hyvä tilanne. Ehkä pysyis paremmin. Noniin. Se alkaisi olemaan siinä. No vielä kirasta ja... Noniin. Moottori on paikalla. Tässä on vähän tilanne päällä. Mie joudun ottaa tuon vaihteen siirtimen nyt pois tuolta autosta, kun mulla ei vaihteet tahtonut mennä sisälle kunnolla. Ja mä ihmettelin, kun me laitoin paikalleen tuota vaihteen siirtimen telinettä tavallaan tänne moottoripuolelle, niin näiden vaijereiden telinettä, niin se oli vähän vääntynyt. No, tältä näyttää sitten tämä, niin tämä vaihteensiirtin kaapeli. Se on vähän mutkala joka suuntaan. Mietin, kuinka hyvin se siihen saa tarkennettua. Tarkenna nyt, saatana. Niin tämä on vähän joka suuntaan mutkala. Minä tuossa yritin sitä vähän jo suoristaa, mutta se ei oikein onnistu. Jätinköhän mä viimeksi siihen, että mulla oli tuo vaihteensiirti ja mä olin paskonut tuon kaapelin. Nyt mulla on uusi. Instagramin puolelta tuli viestiä, kun panin sinne avunpyyntöä, että jollakin, jos sattuu löytymään tuohon, niin mä olisin valmis ostamaan semmosia. Kiitos Pyrylle siellä. Mie sain semmosen aika pikaisesti itselle ja mie vaihan nyt tuosta vaan tuon kaapelin ja tungen sen tuonne autoon takaisin. Se oli vähän ruostunut tuo, niin mie sen kunnostelin ja maalasin. Se on nyt siinä kuivaamassa ja mie sillä välin tässä nyt minun ilmastoinnin kompuraa sovittelin tuohon ja tuo itse asiassa käypii tuohon, kunhan mie tosta nyt otan ton ylimääräisen ton pois. Koska tässähän ei ole kuin 1, 2, 3, 4, 5, 6 näitä uraa ja mulla on 7 uraa, niin tämä oma hiina näissä VR-kutosissa olemassaan. Niin mie tiedän, että tämä on toimiva kompura. Ainakin oli silloin, kun mä oon ottanut sen sitä autosta pois, niin mä ajattelin nyt yrittää mennä sillä niin halvalla keinolla ja koittaa vaan yksinkertaisesti ajaa tästä tämän yhden paksun uran pois. Toki mä voisin käyttää tätä tuossa, jos mä saisin tämän irti tämän tästä, niin voisi käyttää sorvisasa, niin sen saisi sorvisa nätisti pois, mutta ehkä se on parempi, että sen minä yritän nyt tässä vaan pois. Minä en haluaisi alkaa ottaa tätä hihnapyörää pois tuosta, koska se voi olla, että se menee rikki sitten. Tai tuo kytkin menee rikki siellä sisällä. Joten testataan. Minä lyön tämän johonkin kiinni ja pyörittelen ja ajan tuon ylimääräisen patin tuosta nyt sitten pois. Tässä on viime yön pikkutuntien mietinnän tulos. Minä mietin, että jos me tehdään jonkunlaisen jikin, että minä saan tuon rälläkään kiinni sillä, että me pystyn vaan pyörittämään tätä hihnapyörää itse käsiltä tässä ja kone hoitaa hommat. Ihailkaa. On se hieno. Minä hitsasin vaan tuonne pultit kiinni ja laitoin tähän tämmöisen rautalootun, millä on nyt tuo kiinni ja se on suht kohtukevasti siinä. Ja nyt minä pystyn sen sitten siitä tavallaan säätelemään siihen ja pyörittämään tästä vaan tätä, niin se leikkailee tuon tasaisesti tuon viimeisen tuon patin tuosta pois. Ja se pitäisi sen jälkeen käydä tuohon 7-uraiselle hihnalle tämä, mikä on 6-urainen nyt tällä hetkellä. Mutta niin se käytännössä, eikö teoriassa pitäisi toimia, mutta katsotaan miten se käytännössä toimii nyt sitten.
polvioperaatiostakin on selvitty. Kävin tuossa leikkuuttaa vähän vasenta polvea, kun oli kierrukka sitä rikki, niin sitä vähän siistittiin. Tuo on pikkusen hankala tehdä hommia, kun ei aivan vielä saa taitettua tuota jalkaa niin ihan kunnolla, mutta kyllä tämä tästä. Mä oon sanonut nyt laitoin tämän kompressorin tai kompuran tuonne nyt paikalleen. Mä luulen, että se on aika hyvä. Tossa tosiaan näkyy, että mä oon ottanut pois tuosta sen yhden huulloksen ja nyt tuo hihina, niin se menee siihen ihan ok. Ja mä luulen, että se on samassa linjassa, kun mä sen tarkistin. Tänne vielä tarkistaa, että se on samassa linjassa tämä etulaita tuon etulaitan kanssa, niin silloin se pitäisi olla kunnossa. Jos se vähän on vinossa, niin se on vähän vinossa ja katsoo nyt sitten, kuinka tuo hihina kestää. Tuolta jo voin pikkusen ottaa kans pois tästä, mikä on tuo kiinnike tuossa, höyläämään pikkusen että se meni, koska tuolla on tuo öljyjalan pultti on tuossa aika lähellä, niin jouduin siitä pikkusen ottaa pois, että se meni tuonne kunnolla. Mutta kyllä se näköjään siihen istuu tuo nelisylinterisenkin kompura tuohon ihan nätisti. Mie luulen, että näissä nyt ei välttämättä ole mitään muuta eroa. Voi olla, että tämä on pikkusen, että se on taitettu pikkusen tänne käsin. Ja tämä hihnapyörähän on toki erilainen sitten siinä. Mutta se on nyt siellä, pitää nyt yrittää saada tuo hihna paikalle ja katsoa, että kuinka se alkaa pyörimään. Tämä meidän oli tarkoitus vaihtaa. Sehän on liian pitkä. Voi vitulla päästä. Kontitekki. PT 800 ja tämä on 860. No niin. Väärä. Me uuden. Jos sitä löytyy. Turha reissu, mutta tuli tähän tehty. Saat vanhan takaisin. No voi vitu. Nyt se alkaisi olemaan siinä kunnossa, että sitä pystyisi alkaan periaatteessa starttailemaan. Toki kaikki nesteet täytyy vielä laittaa, jarruneste, jäähdytysneste ja ohjaustehostimen neste, että sitä pystyy niin oikeasti käyttämään. Mutta tämä imuputki, mikä näissä VR-kutusissa on perinteisesti aina rikki täältä alapuolelta, tuolta. Siinä on nyt vulkanisoituvaa teippiä tossa päällä veettynä vaan, ja sitten tonne noin rakensin kans tommoista teipin palasilla, eli siinä vulkanisoituvalla teipillä sekä tämmöisellä liimalla, mitä me on ostanut noita minun tiivisteitä varten, 3M 4799 Industrial Rubber Adhesiveä, tällä pystyy liimaamaan EPDM-kumiakin, niin tämähän on jonkun sortin kumia täältä sisältä olemassa, sitä mietin, että mitä se on, mutta
jotakin, mutta hyvin se tuntui tarttuvan tuonne, ja aikaisemmin kun tämä oli mulla korjattuna niin sanotusti väliaikaisesti ollut, niin se on ollut vaan tällä periaatteessa tällä tiivisteliimalla, ja sehän ei tule pysymään kuin hetken aikaa siellä. Mutta nyt se ainakin vaikuttaisi, että se on suht koht hyvin niin sanotusti korjattu, ja se varmaan kestää sen aikaa, kunnes minä saan tämän putken uusittua. Mulla on alumiininen mutka olemassa, mistä mä oon suunnitellut, että minä teen tämän putken uuden tähän näin. Ja kun mulla tuli nyt hommat tuotu tikkikin, niin minä saan sitten jossain vaiheessa itse jopa värkättyä tehtyä. Mutta mä annan nyt tämän vähän aikaa kuivaa, niin se saa vielä oleskella siinä ja sitten mä laitan sen paikalle. Ja vaan varmaan puottaa nuo nesteet tuonne paikalle. En muista, että oliko mulla nyt ohjaustehosten nestettä tarpeeksi, mutta jos ei ole, niin minä poikkean tuosta käymässä hakemassa sitä, niin saisi sen nyt vielä ehkä tälle illalle vielä käymäänkin tuon auton. No niin, sehän lähti käy. Ei siinä mitään. Hyvä homma. Tiedetään, että se toimii taas.